Joo, iltapäivää minunkin puolesta. Mulla on aiheena oikeastaan puutiaisaivokuume tai puutiaisaivotulehdus eli TBE-rokotusten toteutus. Tässä on aika paljon kertausta aikaisemmilta vuosilta, mutta toivon oikeastaan, että siellä ainakin nyt olisi kuulolla näiden uusien rokotusten toteuttajat. Tämä on meidän verkkosivuilla, lukee kaikki nämä paikkakunnat, joissa kansallista rokotusohjelmaa toteutetaan, ja niin kuin Sari äsken myös luetteli näitä. Ja uutuutena on tosiaan Lohjajärven saaristoalue, jota on nyt laajennettu, ja sitten Kustavissa rokotukset. Ja tarkoitus näillä alueilla on rokottaa vakituisesti tai kesäasunnossa asuvat, osa sanoo vapaa-ajan asunnossa. Tärkeää tietenkin on, että asuu siellä sulamaan aikana tai kesäaikana, jolloin puutiaiset on aktiivisia. Ja rokotus tosiaan alkaa vasta 3 ikävuodesta lähtien. Mä tuohon ikäasiaan kohta palaan lisää. Rokotukset toteutetaan näillä mainituilla paikkakunnilla. Rokotteita ei voida lähettää kaikille mahdollisille paikkakunnille, jossa mökin omistajat asustelevat, koska se olisi liian kallista. Rokottaminen tulisi kalliimmaksi kuin nämä rokotteiden hinnat, joten rokotuksia toteutetaan vain näillä paikkakunnilla, jossa tämä riski on. Ja kuten meillä on ollut koko tämän kansallisen TBE-rokotusohjelman aikana, niin aiemmin rokottamattomat ovat oikeutettuja 3 annokseen. Ja 3 annosta saaneiden tehosteet eivät ainakaan toistaiseksi sisälly ohjelmaan. Meillä on toiveita, että voitaisiin antaa tehosteitakin jatkossa. Jos on kesken jääneitä ohjelmia, niin ne tietenkin niitä rokotteita voidaan antaa. Nyt on vähän ehkä erinäköinen taulukko, mutta sama asia, mikä tässä jo tulikin. Mutta tästä mä haluaisin sen verran sanoa, että vaikka rokotukset on Ahvenanmaalla aloitettu jo vuonna 2006, niin edelleenkin siellä ilmaantuvuus, nyt tämä viimeinen 5 vuoden keskiarvo, on lähes 30 per 100 000 ihmistä, mikä on paljon. Eli edelleenkin näiden vanhojenkin alueiden rokotusten toteuttamisessa ja niiden tehostamisessa on tarvetta. Kustavi, tämä uusi paikkakunta, on siellä tummennettuna, että tämä uusi keskiarvo on kyllä ihan sen korkunen, että nämä rokotukset on siellä ihan perusteltuja. Parasten saaristossa tätä sairauttahan on ollut vuosikymmeniä ja rokotuksiakin on toteutettu jo kauan, joko ihmisten omalla kustannuksella tai tässä kansallisessa rokotusohjelmassa, mutta edelleenkin paraisillakin rokotteet on hyvin tärkeitä. Tässä mä näytän nyt vielä tämän pohjan, eli tämä alempi alue, tämä 2019 alue, sillä alueella vakituisessa tai kesäasunnossa asuville rokotukset oli ilmaisia jo viime vuonna, ja sitten tämä uusi alue on tässä pohjoisemmalla, hiukan edellisestä pohjoisempana. Ja Kustavista sen verran, että ilmaantuvuus on siellä noussut. Osahan aina näistä tartunnoista, jotka esimerkiksi Kustavissa on nyt todettu, niin osa on sellaisilla ihmisillä, jotka ei asu Kustavissa ja joilla ei ole mökkiä Kustavissa. Eli täysin me niitä tartuntoja ei pystytä näillä rokotusohjelmilla poistamaan, mutta toivotaan, että pystytään alentamaan tätä ilmaantuvuutta. No sitten rokotteitahan on nämä 2 eri valmistajalla, ja nyt tällä hetkellä ohjelmassa on tätä Enkepur-valmistetta. Ja ikäjaotteluhan tässä on hiukan erilainen kuin siinä Ticovac-rokotteissa, eli tämä lasten ohjelma on nuoremmille lapsille, eli vaan 11 ikävuoteen saakka, ja sitten 12 alkaen aikuisten annosta. Tästä nyt voi päätellä, että se neste molemmissa on sama, eli tässä pikkulasten annoksessa sitä vaan, tai lasten annoksessa sitä nyt on vain sitten puolet siitä aikuisten annoksesta. Aikataulua. Valmistaja aina antaa jonkinlaisen aikataulun, se paljon riippuu siitä, mitä valmistaja on testannut. Ja ne nyt ei ole muuten ehkä niin hirvittävän, sanotaan nyt kuukauden päälle, mutta näitä aikoja ei kannata kauheasti lyhentää. Etenkään 2 ensimmäisen väliä ei tuosta kuukaudesta kannata lyhentää, koska kun se ensimmäinen annos on annettu, niin se ihmisen puolustusjärjestelmä tuottaa jo vasta-aineita, mutta pystytään tehostamaan
ja saadaan parempi laatuisia vasta-aineita, kun annetaan siinä olla tämmöinen tavallaan kypsymisaika, eli se toinen annos annetaan sitten vasta aikaisintaan kuukauden päästä. Ja se voi ihan hyvin venyä tuohon 3 kuukauteen, mutta kun nämä rokotusohjelmat tässä kansallisessa rokotusohjelmassa annetaan tällä keväällä, niin se kuukausi on juuri hyvä, että jos maaliskuussa esimerkiksi aloitetaan, niin huhtikuussa voi antaa sen tehosteen, niin ehtii saada sen suojaa ennen kuin alkaa tämä aktiivinen puutiaiskausi. Ja sitten tuo kolmas annos, se hyvin mielellään annetaan esimerkiksi ensi keväänä, mutta sitäkin tosiaan voi hiukan aikaistaa. Rokotteet on hyvin toistensa kaltaisia, ne molemmissa rokotteissa ne virukset kasvatetaan kanan alkioissa ja inaktivoidaan tuolla formaldehydillä. Rokotteet pistetään olkavarren lihakseen lapsilla tähän reisilihakseen. Me nyt kauhean pieniä lapsia tosiaan tässä ohjelmassa ei rokoteta. Ja voi jatkaa toisella valmisteella, eli jos on, kun meillä jokin aika sitten jaettiin tätä toista rokotetta, niin voi aivan hyvin vaihtaa kesken ohjelman sen valmisteen. Ja rokote on rekisteröity yhdestä ikävuodesta alkaen ja meillä kansallisohjelmassa 3 ikävuodesta. Kananmuna-allergiasta kysellään jonkin verran. Näitä viruksia ei tuoteta kananmunissa, vaan jo alkiosoluissa. Eli silloin se kananmuna-allergia ei ole niin tärkeä asia tässä. Ei tarvitse testata etukäteen. Ja kananmunalle allergisen voi rokottaa yleensä aivan normaalisti, ja tämä poikkeaa valmisteyhteenvedosta. Vasta-aiheita. Imetys tai raskaus ei ole vasta-aihe, mutta tutkimustietoa raskaan olevien rokottamisesta on kuitenkin rajoitetusti. Eli raskaana olevankin kyllä voi rokottaa, mutta ei kannata kauhean pienellä riskillä lähteä, ettei sitten rupea itseään mietityttämään mitään sellaista teoriaa, millä tavalla tämä rokote aiheuttaisi sikiövaurioita, niin sellaista ei ole. Hyvässä tasapainossa oleva epilepsia ei ole vasta-aihe. Ja myöskään tämmöiset autoimmunitaudit ei ole. Näillä puutiaisaivokummen rokotteillahan ei ole tehty virallisia tehotutkimuksia. Tehotutkimus tarkoittaa sitä, että sokkoutetusti osa saa rokotteen ja osa ei. Ja sitten vain seurataan, kuinka suojassa nämä ihmiset on, eli mikä on se rokotettu ja rokottamattoma ero. Tällaisia ei ole tehty näillä rokotteilla. Mutta on hyväksytty käyttöön immunologisiin perustein, mikä tarkoittaa, että kun on rokotettu näillä rokotteilla, niin ihmisistä on sen jälkeen voitu mitata tämmöisiä neutraloivia vasta-aineita, jotka siis laboratorio-oloissa on neutraloineet niitä viruksia. Ja tällä tavalla ne on hyväksytty käyttöön. Ja nyt sitten laajan käytön myötä kyllä tiedetään, että nämä rokotteet on hyvin tehokkaita. Itävallassa on arvioitu, että rokotteen suojateho on noin 95-97%, kun on verrattu sairaalahoitoa vaativa taudin ilmaantuvuutta rokotetuissa ja rokottamattomissa. Mikä rokote ei ole 100%? Ja mä sanoisin, että 95-97 on aika korkea, että ehkä käytännössä näiden suojateho on jotakin siinä 90%, onko sitäkään, mutta siinä on hirveän vahvasti siihen vaikuttaa rokotetun ikä. Siihen tullaan kohta. No, tehosta on saatu tietoa myös sairastuneiden rokotustietoja selvittämällä, eli Euroopan tautivirasto on ECD, siihen on kerätty. Mä näytän tässä kohta muutaman munkin dian, että oikeasti siellä tapauksia on hyvinkin paljon, mutta näistä 5200 tiedettiin rokotustiedot. Ja niistä rokottamattomia, siis sairastuneista, oli 97%, 60 eli 1,2% oli saanut 1 tai 2 annosta, ja toinen 1,2% oli saanut 3 tai enemmän annoksia, ja 0,4% oli saanut kyllä annoksia, mutta ei oltu varma, kuinka paljon niitä annoksia oli saatu. Ja niistä 20 tapauksista, jotka menehtyi sairauteensa, niin 19 oli täysin rokottamattomia, ja 1 oli saanut 1 annoksen elämänsä aikana. Sellaiset ihmiset, jotka on saaneet taudin ja yleensä vaikka ovat niin kuin saaneet paljon rokoteannoksia tai olleet ihan niin, että rokoteannokset ei edes tehosteannokset ei ole olleet myöhässä, niin ne on yleensä kyllä ikääntyneitä. Rokote ei toimi niin hyvin ikääntyneillä. Haittavaikutukset, paikallisoireita, jäsenien särkyä, imusolmukkeiden turvotusta, huonovointisuutta, päänsärkyä tai väsymystä.
enemmän kuin 10%. Ja kuume on yleistä pienillä lapsilla ensimmäisen rokotuskerran jälkeen. Tämä on yksi syy, että hyvin pienille lapsille tätä rokotetta meillä kansallisessa ohjelmassa ei suositella. Että tuossa esimerkiksi alle 3-vuotiaalla, niin joka neljäs on saanut sitten ihan kunnon kuumeen näissä tutkimuksissa. No sitten ajallisesti rokotuksen jälkeen tulleita neurologisia oireita on liitetty. On ilmoitettu rokotevalmistajalle ja kansainvälisesti. Ja rokotusten jälkeen on raportoitu tämmöisiä yksittäisiä keskus- ja ääreishermosta tulehduksia, ja niitä ei kyllä voitu täysin poissulkea, etteikö ne liittyisi rokotukseen. Eli kuten tämä viruskin, niin myös nämä rokotteessa olevat viruksen osat, niin jonkinlaista neurohakuisuutta tai hermostohakuisuutta niissä on, että tuo päänsärky ja huonovointisuus, sekin osaksi ehkä liittyy juuri tähän, että mitä virusta siinä rokotteessa on. Ihan semmoisten ihmisten, joilla ei ole tämän taudin riskiä, niin ei kannata ottaa tätä rokotetta. Se on ihan selvä, että tuommoisten ääreishermotulehdusten riskiäkään ei kannata ottaa. Mutta silloin, kun on riski, niin tietenkin tauti on sen verran vakava, että ilman muuta rokote kannattaa ottaa. Rokote on kuitenkin aika uudenaikainen, ja se voi sanoa, että näitä kumpaakin valmistetta on koko sen ajan, kun ne on ollut markkinoilla, niin kehitetty niin, että on saatu kuumereaktioita esimerkiksi vähäisemmäksi. No, tehosteaikataulu on ihan sama tuohon kolmanteen annokseen saakka kaikkien ikäisillä. Eli ensin yksi annos, sitten kuukauden päästä aikaisintaan toinen, ja sitten siitä noin vuoden päästä tavallaan tämä kolmas, ja sitten 3 vuoden päästä pitää antaa tehoste. Ja kun on saatu nämä kaikki 4 ensimmäistä, niin sitten sen jälkeen tehosteet yli 60-vuotiaille on 3 vuoden välein, ja 50-60-vuotiailla 5 vuoden välein, ja alle 50-vuotiailla 10 vuoden välein. Jos kuitenkin on jokin immunipuutos, niin silloin tehosteita kannattaa antaa tuolla alimmalla aikataululla, eli 3 vuoden välein. Tämä monimutkainen kuva kertoo oikeastaan siitä, että kyllä ikääntyneillä rokotte tuottaa vastetta, mutta tuottaa vähemmän vastetta kuin nuoremmalle. Eli tuo alempi hiukan pinkki käyrä, niin se on tutkimushenkilöitä, jotka on ollut yli 60-vuotiaita. Ja sitten tuo ylempi käyrä, tuo sininen, niin on semmoisia tutkimushenkilöitä, jotka on olleet alle 60-vuotiaita. Ja se laskuvauhti tuossa pidemmän päälle on hyvin samanlaista, että sen jälkeen kun tuo alun vastainen määrien nousu ja sitä seuraava normaali lasku sitten vähän niin kuin tasaantuu, niin sen jälkeen ne menee kyllä yhtä käyrää tai samansuuntaisesti nuo molemmat käyrät, mutta koska se vaste tuolla aluksi ikääntyneillä on huonompi, eikä tuolla boosterillakaan oikeasti saada sitten niin hyvää vastetta kuin nuoremmilla, niin tästä johtuen se vanhempien ihmisten suoja, rokotesuoja on lyhempi ja tavallaan myös koko ajan käytännössä heikompi kuin nuoremmilla. Ja siksi niitä rokotettujen sairastumisia voi tapahtua juuri näillä iäkkäimmillä. Ja tässä on toinen kuva samasta asiasta. Tässä nämä pylväät kuvaa eri ikäisten ihmisten vasta-ainemääriä. Tämä on kiinnostava aineisto. Ruotsalaiset tutkijat keräsivät näytteitä 533 ahvenanmaalaiselta ja tutkivat tätä rokotussuojaa muun muassa iän suhteen. Siinä oli muitakin tekijöitä, mutta tämä ikä oli yksi tekijä. Ja nämä nimet tuossa ylhäällä, ne on vain 3 erilaista tapaa tutkia vasta-aineita. Mutta tässäkin näkyy hyvin, että nuoremmilla vasta-aineita tai nuoremmista suurempi osuus oli seropositiivisia, että heillä oli vasta-aineita mitattavissa. Ja heidän tämmöinen yksi kiteytys tästä on, että se vasta-ainepitoisuus, joka iäkkäällä vaatii 4 rokoteannosta, niin saavutettiin 35 vuotta nuoremmilla jo 3 annoksella. Et nämä kuvat oli oikeastaan tässä muistutuksena siitä, että tätä rokotusohjelmaa kun toteutetaan, niin kannattaa juurikin yrittää tehostaa sitä ikääntyneiden rokottamista, että
Et jonkin verran tapahtuu sellaista, että vanhemmat ihmiset saattaa tuoda pikkulapsia rokotuksia ja sanoo, että enhän minä tätä rokotetta tarvitse, että nämä pienet on tärkeimpiä. Lapsilla tauti ei ole ollenkaan niin vakava, se on harvinaisempi ja siitä on paljon vähemmän jälkioireita. Ja erityisesti tauti on vakava ikääntyneillä ja tämä rokote ei toimi heillä niin hyvin, eli heidän täytyisi niitä tehosteitakin muistaa ottaa selvästi enemmän. Ja tässä on vähän vielä sama asia, eli Ahvenanmaalla pikkulapsilla ei ole juurikaan todettu vasta-aineita, eli oireettomatkin tartunnat ilmeisesti on vähäisiä. Altistusaika vuosittain vain ehkä on niin lyhyt, että lapset ei saatu kohtaamaan sellaista punkkia, jossa virus olisi. Kuten tässä oli Sari aikaisemmin sanoi, niin pahimmillakin alueilla niin se on ehkä noin joka 5/10 punkissa se virus, että tavallaan laskennallisesti pitää niitä kuitenkin kohdalle osua aika monta. Lapsilla raportoidut taudit, sittenkin jos niitä on yleensä aika lieviä. Ja koska rokotteen suoja-aika on verraten lyhyt, niin se, että me aloitettaisiin ihan hyvin pienistä vauvoista tai yksivuotiaista tämä rokotteen antaminen, niin se vaan lisäisi näitä pistosten määrää siinä lapsuudessa. Itävallassa lasten rokotusohjelma alkoi jo vuonna 1981 ja sen kattavuus on korkea. Ja Itävallan ja Liettuan kansallisessa ohjelmassa se tosiaan on jo yksivuotiailla. Saksan riskialueilla esimerkiksi rokotukset aloitetaan 3 ja Sveitsissä vasta 6 ikävuodesta lähtien, ja Ruotsissa myös 3. Eli tämä on hyvin, hyvin paljon myös kansainvälisesti tämä vastaava käytäntö, että vasta 3 ikävuodesta aloitetaan. Tätä kysytään jonkin verran, täytyisikö sitten omalla kustannuksella ottaa sille nuoremmalle lapselle se, mutta käytännössä se tilanne on se, että sitä ei sitten ehkä tarvitsisi pelätä niin, että omalla kustannuksellakaan ottaa, vaan aloittaa tästä ohjelman 3 ikävuodesta, niin se on suunniteltu. No tässä on vähän sitä samasta aineistosta, mistä äsken oli yksi kuva, niin tosiaan ICD-siihen on vuosina 2012 raportoitu yhteensä 12 500 tapausta, ja tässä on niiden ikäjakauma. Ja tästä aineistosta löytyi 20 lasta, jotka oli alle 3-vuotiaita, eli se on 5 promillea vain. Eli tämäkin kuvaa sitä, että aika turvallisin mielin aloittaa siitä 3 ikävuodesta, josta tämä ohjelma on suunniteltu. Tämä on ilmaantuvuus tässä Y-akselilla, eli tuossa on otettu huomioon nyt sen väestön koko aina kussakin ikäluokassa. Ja tässä on vähän vastaava tapausten ikäjakauma Suomessa tartuntatautirekisteristä piirretty, eli tosiaan ikääntyneillä se rokote on tarkempi kuin muilla. No sitten jonkin verran kysytään myös siitä, että kirjallisuutta on kyllä kertynyt siitä, että vaikka lastentauti olisi lievä, vaikka kouluikäisellä, niin sitten jonkinlaista jälkioiretta siitä voi jäädä. Ja se on kyllä totta. Ja tähän laitoin 3 tämmöistä tutkimustakin. Näistä on nyt jo tehty semmoisia review-artikkeleita myös, ja mitään kovin hälyttävää siellä ei ole, mutta jonkin verran semmoista muistamattomuutta, ehkä oppimisvaikeutta tai jotakin on myös lapsilla, jotka tämän taudin sitten sairastaa esimerkiksi kouluikäisenä. Ja aikaisemminhan meidän ohjelma alkoi 7 ikävuodesta, mutta se muutettiin tuohon 3 ikävuoteen juuri sen takia, että vaikka lapsilla tämä tauti voi jäädä diagnosoimattakin sen takia, että siihen ei tule selviä aivooireita ja tauti muutenkin on lievempi ja niitä oikein vakavia myeliittejä ei käytännössä juurikaan esiinny, niin kyllä se rokottaminen kuitenkin näillä pahimmilla riskialueilla sitten esimerkiksi kouluikäisen rokottaminen kannattaa. Ja tässä oikeastaan kertausta, tämä on oikeastaan sama asia, mikä tuossa äskeisessä luennossa tuli. Eli vielä ehkä haluaisin korostaa sitä, että näilläkään alueilla, joilla kansallista tätä rokotusohjelmaa toteutetaan, niin ei ole tarkoitus, että rokotetaan sellaisia ihmisiä, jotka ei ollenkaan altistu punkeille. Että jos asuu vanhusten talossa ja liikkuu rollaattorilla vaan asfaltilla, niin ei tarvitse tämän rokotteen takia vaivautua.
Mutta sitten ihmiset, jotka, joilla on jo tosiaan eläimiä tai jotka liikkuu näissä rannoissa ja tämmöisillä heinikoilla, varvikoilla, semmoisilla alueilla, joissa puutiaisia helposti ihmiseen tarttuu, niin niissä se rokottaminen on tärkeämpää. Jonkin verran ihmiset esimerkiksi mökkinsä pihaa oikean kovasti sitä ruohoa leikkaamalla tai kasveja poistamalla, niin yrittää pienentää sen ihan sen pihan riskiä, ja jonkin verran näyttöä ehkä siitä on, mutta kyllä niillä alueilla, missä puutiaisia on paljon, niin kyllä ne tietysti ihan hyvin helposti sitten sitä ohikulkevaan takertuu, oli se sitten ihminen tai eläin. Vielä muistutusta, TBH on myös matkailurokote, kun ollaan pidempään. Esimerkiksi tässä on ECDCin kartta, että juuri tuon Keski-Euroopan tai Baltian maiden alueet on ne oikeastaan ne pahimmat puutiaisaivokuumeriskialueet. Ja Suomessa juurikin Ahvenanmaa ja tämä Turun saariston alue on ehkä ne merkittävämmät alueet. Tämä on hiukan erilailla esitetty tämä kuva, mutta joka tapauksessa niin nämä on tämmöisiä klassisia alueita, joissa kun pidempään ollaan, niin se riski sitten semmoisille henkilöille, jotka asuu muualla, niin tavallaan niin vaan matkailevat näillä alueilla, niin se riski voi olla merkittävä, että nämä kannattaa matkailurokotteenakin muistaa. Ja tässä oli oikeastaan kaikki, mitä nyt halusin sanoa. Kiitos.